Nope. On käytettyjä jo. World of Warcraft. Että pelaa Vovia, antakaa pillua. Niin just. Tuo varmaan videolla. Joo, pistä vähän pienempän kanssa. Hyvä Ville, kun oikein näpeilet sitä nestettä siinä. Niin... Ei saa. Kaada lisää. Kaada lisää nyt. Näytä. Vittu. Purista vähän. Vittu tuolla itikota mut. Lisää, kaikkien päälle. Ota. Vähän Villen päälle. Joo. Ai saatana. Mistä aloittaa? Vitu itika. Eikö se sytkäri jäi? Tää on hyvä. Varo, saattaa käsiä kärvellä. Ei nämä siis... Ei tämä silleen lemaa. Hei Ville, se yksi peli aika kokku maassa. Pelottaa itse. Hyvä kun yhden kaverin isä teki niille juhannuskokkoa ja pikkasen liiatteli sytytys sinne sekaan, niin niitä se kaveri pikkuveli ehkä 5-6-vuotias oli sen kiertänyt. Kato mikä lieki heiti! Esti, että se kaveri isä ei huomannut, niin sitten se kokko leimatti ihan kunnolla ja siltä pojalta paloi puolet naamasta. Sytyn nyt! Anna se sytytystä. Joo, hyvä, just noin. Ruoki sitä. Tuliko se minnekään? Oh, nice! Meni melkein kaikki. Onhanpas kahta. Minnekä se sytytys näistä minä? Aha! Varo! Tolleen käy. Mulla jos räjähtää, niin... Palaakaan paskat. Ei kyllä kannata ehkä jättää sinne. Ei. Vittu mitä höyryä. Tästä ei tuu mitään hirvetä muovipöllyä. Tuskinpa. Vittu Se siinä on. saattaa näkyä nimittäin aika korkealle. No eihän tässä. Hirmu mustalla savulla tekee. No eihän tosta vittu savua. Niin. Vittu. Katkee nyt saatana. Oi, vovit palaa. Veikkaan, että tästä ei puolesta kampalla. No. Aivan nuotia. Onko parempaa käyttöä voville vittu? No ei oo saatana. En tiedä kannattaako ihan Facebookiin laittaa. Kuis? Jos tässä tuleekin jotain juttua, niin ne on aika nopeasti. Mitä siitä voisi tulla? Kannattaa jos saa tuohon jättää, niin sillä ehkä. Vaatais tämä. Ei poliisia tämmöset kiinni. Ei pahemmin. Ui. Voi. Fatlisesti palaa vittu. Saatana mikä hävei. Tappio. Sinne menee 500 €. Niin 500 € vittu. Esinen. Ei paha. 500 € kokko. Siis on oikeesti 500 €. Joo. Laskettiin. Jässi. Ei ihan rahana onneksi oo. Ottaa vaan 500 € seteli pankista. No niin, poltetaanhan tämä. Se vituuttas. Sama asia, mutta se on vasta käyttökelpoista se rahaa.
Tää on käytetty jo. No niin, on käytetty. Ei tehdään tämä. Vittu kun syttyy. Mitenköhän pitkään tuo kanssa? No ei kauan. Vois heittää ne. Vittu kun... Enpä ennen kahtonut kun vovi palaa. Poltetaan vovi. Kyllä tästä aikamoinen savu tulee. Ei. No, pikkukin kai. Sitä vitsi se on lämpöä enemmän. Jotenkin nyt tuntuu huonolta idealta. Miksi? No savun näkee niin Oho! aika hyvin. No jätetäänkö siihen ja lähdetään Hane eikä julkaista videoa vai siivotaanko ja julkaistaanko video? Mitenkä me oot sammutetta? Heitetään nuokatot päälle. Siinä on, siinä on puolet vettä. Niin. Ja puolet sytytystä. En ehkä muovikassia heittää sinne. Ei muovi. Muovikas. Pitäisikö tämäkin voi heittää keskelle? Mitä ootte mieltä? En heittäisi. Räjähtää vielä. Niin, sillä pitää olla se sama. Ihan kuin onnistuu. Ei vaan ruokista ja liekki. Nyt sä heittät mä kiveen vaan siihen päälle. No niin, kivillä nuotia niin kauan, että sammuu. Voisikin tähtää Elä! sytytysnestä. Niin just. Ui saatana. Elää nyt hullu. Tai sitten vaan jaloilla potkii se. Ei niin. Ei kun antaa vielä pallaa vittu. Saamme sit tuolle sit tulee enemmän savuja sitten tien. Jos sä nyt sitä pelkät siis. Vois kebuille nyt ihan voviin kunnia. Ei oo näin. Destroy the WoW. Kuitenkin on. Mitäs ei? Se on Tulla alla. aikaan. Lihapikka. Se on unbroken tänään. Kato kun tulee iso liekki. Sulla on niin nälkä, että sä et tajua sitä ja sitten kun Hyvin pääset syömään. Se tulee ihan lämmin kyllä. Sitten ei pysty syömään mitään, kun on niin paha olo. On huomannut, että siinä on sellainen vaihe, että koskee mahaa, kun on niin nälkä, mutta se yli jos pääsee, niin... Se on, mutta se tulee myös takaisin. niin. Aukashan sitä kirjaa vielä. Jep. Se on vaan niin kuuma, että se ei kehtä koske. Kato se on sulaan. No niin. Ei vittu. Joo, eipä tätä savua enää tässä oo. Veikkaisi savu tuli vaan tosta märästä maasta. Pärr. No, ei sitä nyt tullut. Meidän oma... Mikähän kokko tää olisi? Ei oo juhannuskokko. Vovikokko. Perjantai 3. Perjantai 13. juhannuskokko. Oi sekin palaamaan. Syttyykö hyvin? Ei, kattokaa mitä paskaa. Hyi helvetti. Ei, Matoi. Eikö? Ne on muurahaisia. Niin, mutta Murhahaisia. Toukkia. No mikä toukkia? Kakeroita. Tää tuo tuli niitä. Ihan sulaa. Tää on sulanut yhteen vittu. Tuo savua. Hyi saatana. Ei osu. Paras idea ikinä. Kohta puttaa puhelin tuonne. Bugg. Tietysti jos kuivaa ollut, niin olisi ollut varmaan helpompi. Niin, ai mikä on ollut kuivaa. Kuiva keli. Sitten on syttynyt maakin tulee. Pitäisikö jättää sit, jos joku tulee tänne? Niin se on vaan silleen vovia poltettu. Minäkin haluan. Niinku mitä vittua? Jollain niin paljon varaa vittu. Vittu kun olisi jo niikin tuossa yläpotkas. Ja Leevi. Niinpä.
Ihan vaan se eeppisyyden kun mielessä. Oli tääkin ihan hyvä. Villet ihan sapaskas. Hyvä hiuksissa kaikkea, niin Lololol. aikahan mennyt. On näillä kaikki. Niinkö? Ui. Pitääkö tämä heittää siihen? Ville. Ota, älä vitussa vielä. Jos minä antaisin, se voi vittu. Ei mut. Ei räjähtää, mutta Ei tää räjähä kun halkkee. heität sä siis se koko paskan tähän. Joo. Niin mut kato kun nyt alkaa taas liekit. Ruokitaan sitä. Älä vittu. Vielä. Oota. Mä haluan kuvata se ainakin. Vitu sitä tulee ees mitään. Jos tää pelkkää vettä on. Ruokihan vielä. Ui saatana. Älä vittu. Ei se sammuis sä heität. Heitä vaan. Tuli ihan vitu paska haju. Heitä kaikki vaan. Ai se Heitä vaan. Tupakka. Tupakka haisee. Ainakin sammu. Nyt tulee. Vitu. No niin, eiköhän lähetä. Ei vittu. Nyt en tiedä. Kannattaako noita jättää? Junno. Mut minä ainakaan jäistä niin. Nytkö? Mm. Se savun näkee vaan puita vasta oikeastaan, koska on niin valkoinen taivas anyways. Niillä on jo puolessa välissä matka. Jep. Mut minnekä myö noo otetaan? Heittäis vaan toiseen mehtään. Sammuta sä ensin. Eivä. No. Siihen jäi vaan viivittä kato kataklysmin rumaan kanssa siinä. Ei saatana. Epic. No. Miks? Ei tämä tästä kyllä minnekään syty ennen isommalle. Ei sitä saa jättää silti, vaikka täällä onkin ihan vitun märkä. Eikö sitä vaan ottaa tästä maasta pausta, minnekä se niillä on? Voisin sen tietysti aina peittää. Tai potkia muualla. Tai Potkin syttyy uudestaan. Heittää tästä paskaa päälle. Tuohon se sammuu. niin muuta. Tässä on se sovista. Okei, no se oli siinä hieno.